ei niiden sisältöön juuri ole kiinnitetty huomiota. Valtaosa niin sanotuista kirjoista on kuitenkin sisällöltään niin latteita, että ne antavat ihmiselle hyvin vähän. Taitojen, kuten lukutaidon ja laskutaidon, oppiminen menettää arvoaan, jos millään luetulla ei ole olennaista merkitystä ihmiselle. Kaikki ihmiset ovat taipuvaisia kysymään perusteita, mitä tuo toiminta heille sillä hetkellä tarjoaa. Erityisesti tämä pitää paikkaansa nuorempaan väestöön, joka on paljon enemmän kuin aikuinen nykyhetken orja. Mutta varsin hämärä on käsitys siitä, mitä tulevaisuus meiltä edellyttää. Tyhjä lupaus on naisen naurua, ja lukemista voi tehdä myöhemmin elämää mukaan rikastuttamaan. Jotta kertomus todella pitäisi yllä mielenkiintoa, sen täytyy huvittaa ja herättää uneliaisuutta. Sen on autettava selventämään tunteita, pelkoja ja pyrkimyksiä. Ja sen on otettava täysin huomioon kaikki vaikeudet ja annettava viitteitä ratkaisuista näihin vaikeuksiin. Vähättelemällä ei ole kukaan tässä maailmassa pärjännyt. Kaikissa näissä ja vielä monissa muissa suhteissa, koko kirjallisuudessa ei ole mitään, joka antaisi meille muuta kuin vanhat kansansadut. On totta, että massayhteiskunnan tuotantokoneistoihin on eksynyt kenties sellainen pieni viite johonkin vanhaan maatalousyhteiskunnan haarakkeeseen. Koska lapsi elämänsä jokaisena hetkenä joutuu kokemaan kuitenkin juuri sen yhteiskunnan, johon on sattunut syntymään, eivät nämä keskiaikaiset käsitykset liene meille kovin ajankohtaisia enää tässä vaiheessa. Tässä on otettava huomioon, mitä itärajan takana tapahtuu, mitä lännessä, mitä länsi haluaa, mitä haluaa suuri karhu, ainakin unenomaisesti huomioon. Elämä on usein hämmentävää ja sitä kaipaa kipeästi mahdollisuutta päästä vähän pelaamaan niillä asioilla. Aivan erityistä nykyisessä maailmassa on informaatiotulva, jossa moraalinen kasvatus on käynyt vaikeammaksi kuin koskaan ennen ihmiskunnan historiassa. Aivan erityisesti voidaan kiinnittää huomiota siihen seikkaan, että hienovaraisesti ja vain viitteellisesti yritetään abstraktien käsitteiden avulla iskostaa tätä todellisuutta nykyajan nuorisoon. Tällaisen merkityksen lapsi ja nuori löytää satujen ja tarinoiden välityksellä. Runoilijat ja suuret mystikot ovat oivaltaneet tämän jo kauan sitten. Totuus, jonka elämä opettaa, sen on niiden vuosisatojen tai tuhansien aikana, jolloin näitä tarinoita on kerrottu. Se on muotoutunut ikään kuin jääkuution muotoiseksi. Sen voi ottaa suuhun ja siellä se alkaa sulaa ja vedeksi muuttua. Nimenomaan sadut puhuvat tätä mainittua kieltä. Minun kiinnostukseni satuihin ei kuitenkaan ole tuloksellista, teknisestä analysoimisesta huolimatta. Mitä enemmän yritin ymmärtää, sen vähemmän tajusin.
Ja miksi juuri nämä vanhat kansansadut niin suuresti rikastavat sisäistä elämäämme? Mikä on psykologinen ja emotionaalinen käyntikurttimme vielä tänäkin aikana? Se on se sama, josta jo antiikin aikoina puhuttiin. Mitään tilapäisratkaisuita näihin asioihin ei ole syytä liittää. Asianmukaista on ryhtyä entistä yksityiskohtaisemmin ja syvällisemmin tutkimaan. Miksi tähän on päädytty tässäkin yhteiskunnassa? Toivon, että sen jälkeen voimme paremmin ymmärtää näitä asian haaroja. Sen keskeisyyden sijaan, joka on vallinnut näissä sektoreissa. Varsin yleisesti lapselta pyritään peittämään se seikka, että elämän meneminen vikaan johtuu paljolti ihmisen omasta luonteesta. Kuinka siis voisimme selittää tämän asian jälkikasvullemme? Kaikki eivät aina ole hyviä, ja usein silloinkin kun he ovat hyviä, he mieluummin olisivat olematta sitä. Yritämme olla tietämättömiä ihmisen pimeästä puolesta. Haluamme salata sen ja piilottaa sen marginaaleihin, kuin haisevan kalan alas komeroon. Tämän vuoksi on luotu erinomaisia menetelmiä, jotka auttaisivat hyväksymään elämän ongelmallisen luonteen sortumatta ja turvautumatta pakoon. Taistelu ankaria vaikeuksia vastaan on elämässä väistämätöntä. Se kuuluu ihmisluonteeseen, mutta nykyaikaiset tarinat vaikenevat tästä. Näiden asioiden johdosta meidän on kohdattava elämän perusasiat päivästä toiseen. Tuskaa ja kurjuutta ei voida välttää. Ja usein kerrotaan myös iäkkäistä vanhemmista. Ominaista on, että eksistentiaalinen ongelma tulee esiin keskitetysti. Näin se kuin kristallin tavoin heijastuu sieluumme. Ja nämä tyypilliset arkkityypit voivat vaikuttaa myös jokapäiväisen elämämme sujumiseen. Pahuus on usein vertauskuvallista, jättiläisen lohikäärmeen mahtavan noidan viekkaan äitipuolen pahantekijän lopuksi saama rangaistus ei ole moraalisen opetuksen ydin, vaikka sekin kuuluu siihen. Vain lähtemällä syvälle tähän maailmaan voi pieni ihminen käsittää elämän moninaiset puolet. On kristallia, on kultaa, on myös hopeaa. Pelko johtuu lopulta riippuvuuden toiveistamme ja siitä, että todellisuutta on vaikea käsitellä. Tarinan sankari on usein kuin yksinvaltias, joka kulkee omaa polkuaan. Tarvitaan vertauskuvaa yksinäisestä ihmisestä, joka kaikista vaikeuksista huolimatta pääsee merkittävään asemaan yhteisössään. Juuri tällä tavoin voidaan aikaan saada monenlaisia oivalluksia ja uudenlaiset radat aivoissa voivat syntyä. Näin mielikuvituksen keinoin tullaan vahvistaneeksi moraalista yhteneväisyyttä sekä aikamme kuvaa meidän sielussamme. Se vapaus ja ilo, jota tunnemme, kun tähän tarinan maailmaan pääsemme, jonka valtaan joudumme, se ei johdu vain psykologisesta sisällöstä, vaan asian taiteellisista puolista.
Tässä on tehtävä selvä ero. Tässä onkin monia tutkimisen arvoisia puolia vielä tuleville sukupolville. Meidän on oltava tarkkana perintömme suhteen. Emme voi hylätä sitä, mutta emme myöskään ylikorostaa. Nämä tietoiset ja piilotajuiset mieleyhtymät tulevat vaikuttamaan vielä seuraavinakin vuosina meidän sukupolviemme väliseen kuiluun.